Radiohartaus. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen terveisiä jälleen Aurinkorannikolta. Olen karjalaisen Jarmo, Aurinkorannikon seurakunnan pappi. Joskus olen ymmälläni meidän kristittyjen innosta vähätellä Raamattua ja sen merkitystä ihmiselämälle ja hyvinvoinnillemme. Ilmeisesti olen vanha-aikainen käppänä, mutta itse yhä uskon siihen, että Raamatulla on meille paljon annettavaa. Ja kun luemme sitä, se samalla lukee myös meitä. On ollut paljon aikoja ja aikakausia, jolloin ihmiset ovat antaneet melkein mitä vain yhdestä Raamatun sivusta ja kirjoituksesta, jonka he ovat saaneet luettavaksi. Ja edelleenkin on monia maita, joissa Raamattu on kiellettyjen kirjojen listalla. Ja on monia ihmisiä, jotka haluaisivat omistaa Raamatun, mutta heille ei ole ollut siihen koskaan mahdollisuutta. Muistatte varmaan kätköpaikkakirjan kirjoittajan Corrie ten Boomin. Hän syntyi 1892 rakastavaan kristilliseen perheeseen Alankomaissa. Corrie itse asui vanhemman sisarensa ja isänsä kanssa Haarlemissa, kun Hollanti joutui Natsi-Saksan hallintaan toukokuussa 1940. Corrie itse oli tuolloin jo 48-vuotias, naimaton ja työskenteli kelloseppänä isoisänsä perustamassa liikkeessä. Hänen perheensä oli syvästi omistautunut Herran työhön ja osallistui Alankomaiden reformoidun kirkon toimintaan. He myös tarjosivat tilapäistä suojaa juutalaisille naapureille, jotka ajettiin ulos kodeistaan, sekä järjestivät heille asuinpaikkoja Alankomaiden maaseudulta. Pian sanoma levisi ja yhä useammat ihmiset tulivat heidän kotiinsa hakemaan suojaa. Ten Boomin perheellä oli rakennettuna valesseinä makuuhuoneeseensa, jonka takana oli tuo kuuluisa kätköpaikka natsien jahtaamille juutalaisille. Yhtenä helmikuun päivänä 1944 eräs mies astui heidän kellokauppaansa. Hän kertoi, että hän ja hänen vaimonsa olivat piilottaneet juutalaisia ja nyt vaimo oli pidätetty. Hän tarvitsi kipeästi rahaa lahjoakseen poliisin vaimonsa vapauttamiseksi. Tapansa ja uskonsa mukaan Corrie lupasi auttaa miestä. Kävi kuitenkin ilmi, että mies oli ilmiantaja ja hän paljasti Corrien perheen Gestapolle. Ja vielä samana päivänä heidän kotinsa ratsattiin. Ja Corrie ja hänen perheensä sekä 50 juutalaista ystävää pidätettiin. Poliisiasemalla ennen vankeuteen lähettämistä Corrien veljenpoika Peter kysyi: "Täti, mitä sinulla on kengässäsi?" Hän sai vastauksen: "Minulla on roomalaiskirjeen 8. luku. Entä mitä sinulla on?" Ja veljenpoika vastasi: "Minulla on efesolaiskirjeen 1. luku, mutta tiedätkö mitä äidillä on? Hänellä on kolossalaiskirjeen 3. luvusta, jae 16. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla veisaten kiitosta Jumalalle sydämissänne." Corrien 80-vuotias isä kuoli sairauteen vain 10 päivää pidätyksestään, mutta Corrie ja hänen vanhempi sisarensa Petsie päätyivät Ravensbrückin keskitysleirille Saksaan. Mukaansa he saivat ottaa vain muutamia pieniä tavaroita. Corrien siskolla Petsillä oli sininen villatakki, lisäksi heillä oli vitamiinitippoja ja pieni raamattu. Kun he saapuivat leirille, he huomasivat, että jokainen vanki tutkittiin hyvin tarkoin. "Voi Herra Jeesus," Corrie rukoili hiljaa, "me tarvitsemme sanaasi niin kipeästi tässä kauheassa paikassa. Me tarvitsemme sitä. Anna meidän saada se mukaamme. Lähetä enkelisi ympäröimään minut niin, ettei minua nähdä." Äkkiä kuitenkin ymmärsin, että enkelithän ovat henkiä ja niiden läpi saattoi nähdä. Pyysi uudestaan: "Herra, tee enkeleistäsi tänään läpinäkymättömiä." Myöhemmin, kun Corrie ja Petsie lähtivät kohti majoitustaan, heillä molemmilla oli vain ohut vankilamekko päällään ja kengät jalassa. Kuitenkin Corriella oli lähes huomaamaton muhkura selässään. Siinä roikkuivat pienessä kaulapussissa raamattu ja vitamiinitipat. Hänellä oli myös muhkuroita vyötäröllä, jossa oli Petsin sininen villatakki. Kaikki naiset tarkastettiin tarkkaan, ettei kukaan ottaisi mukaansa mitään ylimääräistä. Petsiä tarkastettiin joka kerran, mutta jostain kumman syystä Corrie jätettiin aina väliin. Häntä ei tarkastettu kertaakaan. Ja niin Corrie pääsi keskitysleirille raamattu mukanaan.
Kristuksen voimasta ammentaen Kori ja Petsie pystyivät pitämään katseensa poissa itsestään ja välittämään toivoa ja uskoa ympärillään oleville. Ja niin Ravensbrückin keskitysleirin parakissa 28 Kori ja Petsie alkoivat pitää iltaisin Jumalan palveluksia. Aluksi hyvin suurella arkuudella, mutta kun ilta toisensa jälkeen kului, eikä vartija koskaan tullut lähellekään parakkia, naiset rohkaistuvat. Monet keskitysleirin naiset halusivat liittyä tuohon iltaiseen hartaushetkeen, joten pian he pitivät toisen Jumalan palveluksen iltanimenhuudon jälkeen. Korje kertoi, nämä olivat sellaisia Jumalan palveluksia, joita ei ollut toisia. Nämä taivaalliset pienet hetket parakki numerossa 28. Yhden kokousilla aikana saattoi olla roomalaiskatollisten naisten esittämä Magnificat laulu latinaksi, luterilaisten hiljainen hymni ja ortodoksisten naisten laulu. Jokaisen hetken myötä ympärillämme oleva väkijoukko kasvoi, täyttäen pian kaikki paikat parakista. Viimein joko Petsie tai minä avaisimme Raamatun. Koska vain hollantilaiset ymmärsivät hollantilaista tekstiä, me käänsimme ääneen saksaksi. Ja sitten kuulimme nämä elämää antavat sanat kulkevan takaisin käytävillä ranskaksi, puolaksi, venäjäksi, tsekiksi ja takaisin hollanniksi. Nämä olivat pieniä välähdyksiä taivaasta. Nämä hehkulampu alla parakissa numero 28 pidetyt Jumalan palvelukset. Tänään on kysymys sinulle. Mikä olisi sinun lempi Raamatun jakeesi, jonka piilottaisit kenkääsi pahan päivän varalle? Aamen.